Anteeksi kuskaa. Joo, joo. Mennään kypärä mennä takarajoille. Vähän. Joku tää palaa, mutta se ei oo mikään pelkkä nuotio. Tää haisee ihan helvetisti. Mut ei tää niinku puhtaan puuhaa oo, kyllä tässä palaa joku muukin kuin pelkkä puu. On sitä. Me viedään PV-moottori Petrille. Petri on spesialisti, niin Petri saa lyödä sen lopullisesti nippuun. Niin me halutaan ajaa sillä. Niin. Käytännössähän mä oon koekasannut sen moottorin. Se tarvitsisi lohkot kerran vielä levittää ja kasata tiivisteiden ja liiman kanssa, pistää vetoakseli Stefaa, vaihdepolkima-akseli Stefaa ja sitten lyödä se nippuun. Keksi joku sytkä siihen. Katsotaan nyt sit koht selviä, että tehdäänkö sytkä jonkun muun moottoriosista vai tilataanko me se sieltä Hollannista, ei kun Belgiasta niin kuin viimeksi, mutta tällä kertaa oikeana osana. Päästäis sutimaan. Täällä on vähän kirkkaampaa jo. Niin jo. Ei savuelman tulta, joku viisasta joskus sanoo. Olemme Urjalassa. Sulla on tuolla kontissa vissiin niinku kaiken näköistä. On kaikki DS-moottoriin liittyvä nyt otettu mukaan. Pois lukien tietysti ne lainatut sylinterien mäntä. Ne tarttis, mutta ei kansi. Ne tarttis viedä takas myöskin jossain vaiheessa. Ne on vähän niinku unohtunut. Mutta kaikki muu mitä siellä nyt löytyy, niin on kontis mukana. Tavoitteena on saada yksi käyvä moottori. Sieltä puuttuu tyyliin pari kytkimen jousta, männän tappi. Yksi hammaspyörä. Mä toivoin silloin, että olisi vain 6 vaihderattaat löytynyt, mutta sitten mä aloin sitä tarkemmin miettiä, jos meillä on PV, missä on melkein 20 hevosvoimaa ja 6 vaihdet, niin mä luulen, että me sitä 6 ihan kauhean usein tarvitaan. Ei vai? No, mä luulen, että se toimii sen verran, että jos me halutaan ne huiput jossain koittaa, niin siihen ne riittää, mutta mä luulen, että niinku ihan hirveästi ei sellaista ajelua tule, että me sillä 6 ajeltaisiin niinku silleen pitkiä matkoja. Kyllä mä ehkä tarvitsin sen 6 vaihteen. Aha. Se 130 on niinku tavoite. Se on tavoite. Joo. Tää legendaarinen aihe Suzuki PV, kun jokainen mun ikäinen tai plus minus 10 vuotta kaveri nostalgiapäissään muistelee. Jos ei itse, niin ainakin jollain läheisellä kaverilla meni 125 PV. Fysiikan lait ja tavallaan niinku mekaniikka ei oikein puolla sitä ajatusta, että ne olisi kulkenut niin kovaa. Tuossa mietittiin vasta, kun 90-luvun noin kevyt moottori, kyykkykevarit oli tosi niinku yleisiä suosittuja. Ennen kuin A1-teholuokka tuli, niin niissä oli keskimäärin 20-30 hevosvoimaa. Frendilläkin oli siinä Aprilia, niin se kulki 170 loivaa alamäkeen tai niinku tosi hyvä myötätuuleen. Ja niissä oli kuitenkin isot renkaat ja ne on niinku tehty siihen hommaan. Niin se on niinku se, että tuollaisella PV, missä on aika huono hyötysuhteen omaavat niinku renkaat ja muotoilu ja aerodynaaminen suunnittelu, niin se, että sillä mentäisi niinku murto-osaa siitä tehosta niin melkein yhtä lujaa, niin se ei vaan niinku jotenkin resonoi meikäläisellä. Kyllä mä uskon, että vois päästä, jos tehtäis PVC-katteet. No joo, ja naami sinne, kun menisi nyt myyryyn sinne katteiden sisään. Ja joo. Sit me päästään. Niin ja kyllähän nyt alamäki on kulkenut. Kyllä mäkin muistan, jos mulla oli pitkä välitys ja ylämäkeä jäi aina, mutta sitten kun pääsi mäen päälle ja sitten tuli alamäki, niin sitten pääsi tuppaa sen 4 pesään. Niin kyllähän ne alamäkeen myötätuuleen kulki, mutta ei se ole mikään niinku nopeuden määritelmä. Se ei ole huippunopeus. Se on hetkellinen piikkaus, mutta ei se ole mikään huippunopeus. Se, että se nyt niinku tavallaan niinku aika normaaleissa olosuhteissa sen kulkee, niin se on se, mikä se niinku kertoo. Mutta tietysti nopeusmittaussysteemit ja myöskin tietotaito on vähän kehittynyt, niin ne on paljon nostalgiaa ja virheet niissä 90-luvun jutuissa mukaan. Ja se tietysti kuuluu asiaan, että turhaan sitä nyt liikaa on naureskella. Mutta ei se nyt aina nyt ihan niin yksiselitteistä ole, että jokaisella olisi vehkeet kulkenut 120, kun ei ne oikeasti kulkenut. Mä itse asiassa sen verran sitä selvittelin. Niitä sellaiset vanhat autot, niin kyllä sellaisen vanhalla autolla kun pamautat 140 yli, niin vittu se tärisee niin saatanasta, saat tehdä kaksinkäsin kirratista. Niin. Ja sit kun mitattu johonkin sevyvanin tai joku just kommentoikin, että niinku munakadetin mittari sitä, niin siinä on saattanut viisari hiukan väpättää. Niin, jos just menet sen yli 150 kilometriä, niin mittari menee näin. Niin. Joo. Kyllä se vähän semmoista on. No me tultiin tänne tuomaan moottoriremonttia. Nyt täällä on siedätystä selvästi myöskin, että tiedetään mitä on luvassa. Niin. Tossa on varmaan 30 hevosvoimaa, mutta kyllä meillekin varmaan melkein 20 tulee. Kyllä. Mä käyn vähän koittamassa. Joo.
Pääsenkö? Mä hyppään täältä yli. Kyllä itsekin kuskaa. Joo. Älä mitä puskia on, että usko. Enää kypärä mennä takarajoille. Vettä sinne. Vähän. Siellä on patta vittu täältä. Sitten kun mulla ei toimi mikkipuhelin, mutta ihan vittu hyvä. Kypärä ei ole vittu hyvä. Kaikista me vedetään 2 Tulee niin kova ohi, että mä pysyn kameran perässä. Joo. Okei. Joo. Toi on ihan vitun tehokas päämäri. Joo. Meinaa olla vähän pehmeä takaiskari. Suomalta rupee hakkaa. Joo. Uskaltaa vetää niin saatana. Miettii sitä, että se on perjantaina. Se oli hyvä. Kampiakselin kierre on vähän huono. No mä vedän sen kierreviilalle. Sä voit vetää, mun mielestä oliko se Rapasas vai AM6 on pitkä sama nousunen No mutteri. on muuten sama kierre niissä. Niin pidempi mutteri vaan, niin se varmaan tuo vähän turvaa. Toi sylinteri pitäisi olla ihan ok. Tuolla on uusi mäntä siihen. Männän tappia ei oo ollenkaan, mutta uusi mäntä on. Tää pitää no toi on tehty. Noi on tehty. Toi on tehty. Huolto-osat, no käytännössä mä sanoin ne jo mitä on, niin noi tärkeimmät on tehty. Kampiakseli on tehty. Mitä tuossa lukee? Kytkin. Vetotappi. Niin se muuten puuttuu. Se mikä vetää. Se kun PV:ssäkin on sellainen puolikuun muotoinen. Mutta se voi olla sama osa kuin PV:ssä. Mulla joko saattaa olla vahingossa jäänyt piikkisen. Joo. Kansi on näin matala, mutta ei se varmaan haittaa. Ei se, mä uskon. Niin. Mä ajattelin sen vaan, kun tää on nyt se, että se mahtuu PV:hen. Joo. Tossa on nyt noi lohkot. Ei ole varmaan järkeä. Mä otin ne nyt varuiksi mukaan, kun en mä tiedä millainen pellepeloton sä oot. Ne on nyt varuiksi mukana. Toi on nyt toi lohko, niin se on vaan lyöty kiinni. Sieltä niin puuttuu noit, tossa on ne vaihderummun jotain osia. Joo. Ja no sä avaat ja katot, Kurkkaa. mitä se vaatii. Ja tosiaan yläkertaan on kaikki muu paitsi se männän tappi mun mielestäni. Joo. Siellä on uusi orkkis, japsi, kiertokanki, uusi alalaakeri. Ja niin edespäin. Se japsi, ettei mitään niin. Tangeli. Joo. Ja vauhtipyörästä ja staattorista. Ai niin joo, jos sulle katsoo niitä. Niin tilaaks mä vai teeksä? Mä voin tehdä. Niin, kun sä siitä silloin mainitsit, Joo, niin... mennään tonne päästään katsomaan kohta, niin hypistellään noita romuja tuolla. Ja Juu. tossa ei ollut mitään. Se oli vaan fyllinä. Joo. Mä otin tämänkin sen takia mukaan, että jos sä teet jotain, niin näkee sen. Joo. En mä tiedä kuinka niissä vauhtipyörien syvyyksissä voi olla eroa, mutta... No kun mä katson suurennan tai pienennän noita kartioita aina. Niin se vaikuttaa sitten vähän. Riippuu, että mikä vehje on kyseessä. Niin... Joo, mä otan tän. Ota sen sieltä. Joo. Noin. Otaanko mä mitään? Ei sun varmaan jäänyt mitään. Mä otan kameran. Joo. Sitten mulla Kyllä. pölynimurin moottoreita, kun ilmavirtauspenkin katsottiin kansille. Joo.
No kato, kun mopot on pienitehoisia ja niillä kun ajaa kisaa ja kokeilisi tätä ratasta. On kevyt. Onko tällä ihan selkeä vaikutus asiaan? Kyllä se, siellä on niin paljon kaikkea tuosta pientä, että ne vaikuttaa. Joo. Pultit on vedetty kartiopultiksi, niin saadaan aina lyhyemmäksi pultteja, niin ei ole painoa taas lisää pyöriviä massoja. Joo. Mihin mopoon toi on? Toi oli Pappikseen. Joo. Onko tää siis sellainen endurance mopo juttu? Joo. Niin. Kallis ratas Supersportsi. Mulla oli kyykkypyöräs joskus tällainen. Joo. Tää ainakin OVH olisi. Kuinka monta tuntia semmoista endurancea ajata? 6 tuntia. Okei. Siinä saa vähän istua Pappisen satulla. Mutta kuinka monta kuskia siinä on? 3-4 kuskia. Joo. Niin ettei se ole sitä yhtä soittoa. Niin. Roni Alho olisi siinä kova. Niin. Tällä näkee. Joo. Mä meinaan sitten. On ne vahvuuksilla? Oh. Joo. Siellä Katos vaan. toi linssihärpäke kätees ja kato niitä linssejä sieltä vertailet. Niin. Katos vaan. Nyt täytyy muuten tunnustaa, mulla on sellainen, oliko se Adidaksen spray deodorantti vessassa ja mulla ei ollut, yleensä kun istun paskalla, niin pakko selata kännykkää. Laitoiko perseeseen sitä? Oli akku tyhjän, oli pakko mennä ilman kännykkää vessaan ja voi olla aika pieni fonttikin, mutta vähän hämäräs, niin en nähnyt lukea, mitä siinä purkissa lukee. No, Voi olla, että kohta tarviin tommosia. mikä tää on? Kuvausvalo? Niin. Ei. No jotain 10 maksaa varmaan. Ai joo. Onks hyvä? Oh. Tai Joo. minä tiedän. Osaaks käyttää? Ei. No en minäkään. En oo, tai siis, No, en mä nyt niinku, olen käyttänyt, mutta en tarkkaan tiedä. en oo kokeillut. Kyllä mä nyt uskon, että mä saan lampun pistää päälle. Joo. Niin ja sen näköistä on kaiken näköistä erikoistyökaluja, jalkaa ja muuta, niin kyllä niitä just kattelin, että onneksi meillä ei ole Heikkilä mukaan täällä. Niin. Se olisi ihan se olisi tuonut Pappiksen tänne jo. Niin olisi kyllä. Ja sulla on tänne suora puhelinyhteys selvästi. Juu, Tuolla. Batmanin soittelee mulle pari. Joo. Totta. Niin, rokkikoneet on kato tuolla jo. Tosta saa puhelimeen piua. No niin. Hyvä. Nää on näitä justiin niinku. Joo. Siis kaiken näköistä. Onko nämä molemmat tunturit kilpavehkejä? Ei itse asiassa, toi on. Tää Joo. on kaverin, toi kone on. Onko nää siis niitä endurance juttuja Joo. kumpi? Tuppa kattoon tarkemmin Sulla on takana Kiinamankin etupumput. Eikö olekin? Juu. Tai jotkut vastaavat? Joo, on muuten aika hieno ajaa. No varmasti erilainen mitä ne vakiot. Ja se imee meinaa itsensä asfalttiin sitten. Sillä saa vetää niin, että jalkatappi kipinöi vaan. Joo. Katoppa takajarrua. Levyjarru. Niin, että tää on kevyempi. Onks tää siksi? Ja tehokkaampi. Niin. Ottaa tasaisemmin kiinni. Joo. Ilmanputsari on penkin alla ja ilmanotto tossa. Joo. Jos näkee tuolta toiselta puolelle. Katoppa tänne toiselle puolelle. Siellä toi ilmaputki tulee täältä kaasarille. Niin tosta. Joo. Vähän järeempi. Joo. Joo. Etupää on vahvistettu, ettei se Niin Saa lähde vetää. Niin, kiertyy. Mistä toi etupää? se voi olla jostain Yamahasta tai Suzukista, en minä oikein tiedä. Joo. Mutta ei ole kiikkuhaarukka enää. Ei. Levyjarru edessä. Joo. Kyllä siellä porukka on ollut ihmeissään. Pappisluokka lopetettiin jossain vaiheessa, typerät lopettivat sen. Ai joo. Niin no ei jäänyt vähän sillain irtonaiseksi nimeltä. Mutta onko tää ollut pukinkoneella vielä? Joo, tää on Joo. puhalinkoneella. Se Joo. oli joku, oliko siellä 6 vai 6,5 hevosvoimaa. No se on kyllä siitä koneesta jo. Yksi kaveri, Aika joka tuli paljon. ajaa meille ja se painoi 130 kiloa ja sanoi, että miten vittua tälle on tehty, että kun vie tämmöistä ukkoa. Joo. Mikä tämmöisellä on huiput? Se on ihan rattaista kiinni, että se pyörii siellä, sanotaan, että 6 ja 80 väliin. Joo. suurin piirtein. Joo. Eri radoille ratastetaan eri lailla. Ajetaanko näissä kuitenkin kaksivaihteisella alakerralla? Vai nelivaihteisella? Pappiksessa piti olla alkuperäinen puhallinkone. Kun mäkin tein joskus nuorena Pappiksen nelivaihteisen puhelinkoneen. Tiedätkö sä mikä tää on? Pulloa. Tää on kilpajuttu. No ei ollut viinipulloa vai? Sä saat nyt arvata. Tää on kilvaajoon liittyvä juttu. Se on semmonen poisvetäjä. Se on rautalangan pyöritin. Niin. No. Varmistusvaijereja. Tai rautalankoja. Kato, ettei pääse osat irtoamaan. No sehän se oli. Juu. Kyllä. Takaukon säätinen
kotelo ja siellä on kalvokin varmaan. Okei. Onko sä laittanut koskaan pukimoottoriin mitä eri sylinterejä? Tulin justiin näyttämään pappikseen. Vastaus on jo kädessä. Eli läppä. Täysläppä kun Joo. pytty. Sitten täältä on nyt veistetty, niin kuin näkyy täältä, että paljonko tarvii veistää pois. Joo. Korkeutta tarvii vähän muokata. Ja saa puhalinkotelon päälle. Niin. Mikä vittu tällä? Sleeperi. Joo, mutta nyt meillä on, siis mähän, niin kuin meidän maallikko katsoo, että se mitä vittua. No tää on nyt niinku, tää on oikea virityssylinteri. Okei. 70-kuutioinen. Joo. Pappikseen. Niin ja ne menee sinne, toi on se puhalinkotelo. Ne menee kaikki tän alle piiloon. Joo. Sen verran joutui muuten jotain pakofläpeä muokkaamaan tai jotain, mä en muista enää. Joo. Ja täältä tarvii vähän muokata, että se menee sitten suoraan. Joo. Se on vasta tulossa, niin kuin näkyy, että se on rälläköity, miten sattuu. Joo. No tossa on 50 samanlainen sylkkä. Mutta kun toi on paska toi sylinteri, niin siitä voi veistellä niin kuin malliksi vaan ihan täysin. Joo. Niin ja siihen jää ripaa silti ihan hyvin vielä. Joo. Ei ole oikeita sytkävehkeitä tossa mun mielestä. Kaiken näköistä. Karia ja muuta. Niin mä niitä aikaisemmin jo katselin, että siellä oli hipon näköistä osaa hylly. Ja tämmöisiä laboratorioilla on koko Suomi täysin. No kyllä näitä muuallakin on, vaikka tämä nyt on aika spesiaalinen. Aika spesiaali. Kyllä muitakin ropelihattuja löytyy. Tää on Nissanin käsinoja. Joo. Nerokas. Onks toi Ergonomialiiton hyväksymä työtuoli? Kokeilepa muuten istuu. Mä kääntän sitä aina sen mukaan. Onpa mitä hyvä. kauhuu. Tosi hyvä. Selkäliitto ja Ergonomialiitto. Niin, tää korjaa nyt rangan niin semmoiseen optimaaliseen asentoon. No joo. On hyvä. Selitä sä tuonne katsojille, että mikä tää härveli on. Joo. Eli käytännössä täällä saadaan niin herkät ja nykyaikaiset sytytyssähköt. Mutta tää on nyt sitten Petrin rakentama. Tää on moottorisahan vauhtipyörä. Ja tää on joku Moottorisahan Puola, missä on pick-up samassa joku. Näinkö se tulee? Joo. Aina kun se ohi kulkee tosta magneetista. Tuolla on magneetti ja tosta se ottaa liipasun. Tässä on säätö. Ja tässähän on niinku pyörivä massa ihan helkkarin kevyt. Tää on täysin alumiini. Verrattuna, millainen se orkkissa? Se on tollanen prässätty teräksinen, missä on isot magneetit. No joo. Onko se siihen modannut vielä puhaltimen kiinni? Vai käytätkö se tätä? Tää on puhallu. Joo. Siitä vaan pienennetään tuo imureikä pienemmäksi, jotta niin Joo. se ei puhalla niin ohi. Tää voi olla tehokkaampikin. On se vähän. Ja se pyörii kovempaa mitä vakio. Niin. Noniin. Hieno. Sytytyksen ajoitus on tämä hassu. Joo. Mistäs moottorisaas tämmönen on? Ei mä vaan tiedä, näitä on kaikessa. Joo. Ne on melkein samanlaisia kaikessa. Joo. Uusissa on vaan huono, kun niissä on kierroksen rajoitin täällä Ai joo. Puolassa, niin Joo. ne on ihan paskoja vehkeitä, semmoisia kierroksen rajoittia ei tarvita. Niin. Joo. Härytintä tehdä erikseen, kun sä oot levystä aina tehtyä tämän. Niin, tää pysyy aina sama. Joo. Voi tehdä sorvilla erilaisia palotiloja. On muuten aika nerokas. Onko sä tehnyt tän? Joo. Toi joku tietokoneen jäähdytin toi. Ai jaa. Ja Vitsi, tällaisesta mä tykkään. Selitän nyt maallikoille. Eli joskus puhutaan irtopalotilakansissa, mutta niissä on yleensä vähän pienempi se palotilaosa, mikä vaihtuu. Mutta tässä on niinku tavallaan koko kannen laippapinta on tällainen laippa, missä on natsa ja tulpan kierre ja palotila ja reijät. Ja sitten tämä itse puhallin on, siinä on irtopalotila Suzukin kansi. Eli tämä vaihtuu. Tämä on niinku sama mekanismi. Piti äkkiäkin se tuolta ottaa. Niin tässä on vaihdettu palotilan muoto- ja puristussuhdet. No, näin. Niin. Niin tässä on nyt sitten tunturiin tehty vastaava. Mutta kun siinä on se puhallinmoottori, niin tää on vähän erinäköinen kuin tämä. No on, joo. Ja tässäkin on, katos. Tällaisia nää on. Mutta ilman sorvia tällaisia ei voi tehdä. Se on 10 vuotta sitten aloin autoja rakentaa työkseni ja lopetin koneestajahommat. Koneestin yli 15 vuotta ja siitä saakka on ollut ikävä sorvi, mutta en ole vielä ikinä raskinut hankkia.
Tämmöisiä kaikkia niillä voi tehdä. Niin se on se, joku neuvostoliittolainen se sun unelmasorvi. Stanko. Joo, ei. Se olisi kova peli. Ei. Kyllä me joskus sinne hankitaan vielä. Joku päivä tiiäks, on se, että voitte noutaa paketin postista. Niin ja se sormi, sitten siinä on sen rusetti päällä, iso rusetti. Niin. Joo. Joku on lähettänyt semmoisen. Niin. Vink, jos teillä on ylimääräinen stanko siellä, niin Lähettäkää. lähettäkää meidän. Joo. Me haetaan postista. Niin. Tuolla Mikralla. Juu. Mistäs se on? Voi olla RM:stä. Okei. Okay. On täytyy katsoa. Tuossa on PV:n kurkku survattu suorasta tapista. Joo. Kyllä. Tää on koneeseen kiinni, jos ei poista tuota vai kanteen. Kuinka se nyt oli? Joo. Se on yksinkertaisin, mitä Juu. voi tehdä. Nerokas ja yksinkertainen. Joo. Mikä se on? Täällä koneistetaan joku. Eikö sä tiedä mikä se on? No mä tiedän, että tässä on yksileikkunen tällainen terä ja kohdistus. Tää koneistaa jonkun tietyn pisteen jostain. Onko tää... pakoaukko vai? Joo. Saa kuparitiivisteen, kato, kun kupottaa tolla, tekee pyöreän reijän. Ja Joo. sit saa kuparitiivisteen. Katos, kuvat tätä. Noin. Niin tässä on kato kohdistava. Tässä on tämmöinen yksileikkunen terä tehty ja tää pultataan tonne pakolaippaan. Ja tää sit jyrsii sinne uraan. En mä taju vittu yhtään. No ei sun tarvikka tajuta, mutta Voi sitten paluumatkalla Niin. katsoa, kysyä joltain tekoälyltä. tällainen se pyörii siellä. Mikä tommonen? Tänne voi pistää vaan akkupurakoneen kiinni. En mä tiedä, millä sä sitä pyörität. Pyörit. Joo, Joo. nerokasta. Joo. Ja niin, että jos ette katsojat tiennyt, miten tää tehdään, niin nyt tiedätte. Niin. Kaikkea Vaatii muutaman miestyötunnin, kun tollasen rakentaa. Sen jälkeen se onnistuu. Kenneestä hydraulisylinteristä tää Joo. varsi ja toi oli joku Mikeliä-pala ja tää oli joku puute. Niin eli toi on vanha männänvartta toi vai? Joo. Mä siis romusta teen kaikkea. Joo. Mikä se oli? Tää on RM-vauhtipyörä. Menikö se siihen? Se sopii tähän. Kato nyt. Mut sähkö ei ulkopuolelle toistaiseksi siihen. Joo. Ja näin pientä vauhtipyörää ei vitti laittaa. No toi on aika pieni jo. Tossakin on pohjalevy tehty. Joo. Suoraan alumiinilevyä. Joo. Mä kerään toisten jätteitä, kato aina noita alumiiniakin. Niin just. Mitä tuolla, jos tuolla tekisi jotain, niin mitä se voisi tehdä? Millä? No tuolla meidän mötili. Fiilatattu sylinteri. Okei. Okay. Mutta en mä tiedä. Siistiä. Niin. Että Ei sitä nyt varmaan kannata mitään ääri. ei. Siinä on niin paljon vääntöä jo vakiona. Niin. Niin, kyllä. Ja nyt siinä tulee isompi kaasuti. Mä luulen, että se putkikin auttaa vähän ja kantta on laskettu. Niin jos vakiona on 14, niin kyllä mä sanoisin, että kyllä se 17 Hei, tulee. mulla on Tulisiko? Ois, siinä putki tekee niin paljon, että se Niin. saattaa loikata aika paljon. Niin. Kysytään asiantuntijalta. Moni katsoja väittää, että toinen PV kulkee helposti se 130. Niin mitä sä luulet, että toinen PV oikeasti vois kulkea? Niin kuin, Kyllä mä sanon, että se 100 on aika tiukassa isommalla osalla. Niin. Ei kauhean moni. Rohki hyvään alamäkeen ja myötätuuleen ja ohut kaveri. Tätä aihetta on kaluttu nyt tässä viime viikkoina aika paljon. Ja... No kun siellä on näkyy se joku Suomen ennätys. Se oli joku, oliko se vähän yli 130? Se oli 135, mutta Se on varmaan ollut tuolla lentokentällä. joo, ja siitä seuraava oli jo 115. Eli Joo. siinä oli se on ollut todella kova suoritus. Joo, ja ne tietää mitä ne tekee. Niin. Ja niin siihen on varmaan tehty kaikki, että siinä on pidennetty takaharukkaa. Ja Niin, ja sitä hommaa on varmaan hierottu niin kuin kauan. Se on se, Niin se on pitkä ja matala ollut varmaan, joo. niin. sehän penkittää koko ajan niitä vehkeitä. Niin kuin. Joo. Mä laitan sen linkin, jos mä nyt vaan Joo. muistan. Mutta edelleen 100 kulkeva PV on harvinaisuus. Niin. Aidosti 100 kulkeva PV. Se on, ja niissä GPS, se on niin kova vauhti, varsinkin 8 tuuman pyöräisellä mopolle, että ei oikeasti niinku, aina kuulee niitä juttuja, meidän ikäiset kaverit sanoo, että kyllä minun nuoruudessa meni 120, mutta ei ole mennyt. Ei ole mennyt. Kyllä siinä tulee pieni pomppu tiehen, niin se kuski lentää ilmaan. Joo, se on Ihan jossain vituusti. lehmän Niin. selässä, kun lentää johonkin pellolle. Niin. Siis kyllä varmasti lentokentällä niin kuin kaikissa todella hyvät olosuhteet, niin se voi olkottaa jonkin verran, mutta kyllä se aika luja vauhti on. Päiviä kun katsoo sieltä lentokentältä, niin siellä näkee hyvin ja Joo. kertoo aika paljon.
Ja kun siinä oli hauska, mä en laskenut, käytin tekoälyä myöskin hyödyksi. Ja se mun kokoinen äijä ajaa PV:llä, niin mun pinta-ala on melkein 1 neliömetri. Niin mä niin kuin simuloin sen tilanteen niin, että jos mut tiputetaan Suzuki PV-selässä vapaasta pudotuksesta alaspäin, ja onko se maksimi painovoiman putousnopeuthan 200 luokkaa, niin mun vartalo ja se mopo, jos mä menen siinä samassa asennossa kuin ajaessa, se jarruttaa jo vauhtia. Joo. Eli tavallaan niin kuin ilman tehon tuottoa mä en välttämättä putoa sitä 200. Niin no. Niin se, että joku sanoo, että niin kuin PVn saa helposti kulkea 130, niin se on vaan niin kuin se on utopiaa. Joo, jos saa kulkea, niin se on vahingossa, jos se ei ole tehnyt paljon niitä, niin vahingossa saa osua kohdalleen Niin. systeemit. Ja se vaatii jo sitten isompaa kuin 50 kuutioon sen sylinterin. Joo. Että jos 80 on sellainen ihan järkevä vielä, mutta sitten kun se siitä rupeaa menee ylitteen, niin ei meinaa kyllä ihan hirveästi. No niin. Siitäs kuulitte. Niin, siinä kuulit. Ainakin siellä kamerakin käy. Joo, siis mehän haastetaan Riita näiden katsojien kanssa koko ajan. Siellä on, ne tietäjät siellä on kertoo, että joo, mun kaverilla meni niin perkeleesti. 140. 140. Kyllä, niin mä kuulin monta kertaa 140 kulkevan PV-tarinankin. Ihan varma. Joo, 90-luvulla kuulin. Se on silleen se mittaristo, tiiäks, sehän heiluu tälleen siinä, Niin. näin. Joku kommentoi hyvin, kun mä kävin tuossa pari viikkoa sitten videokeskusteluun, niin joku kommentoi sen musta aika tyhjentävä. Siinä on munakadetin viisari aika paljon vipattanut, kun on mitattu se 130. Kyllä. Joo. Ei silloin ole mitään tosi kepsejä ollut jengi. Ei. Ei vittu ollut. Se on... Poliisin tutka silloin oli? Se oli varmaan sellainen, kun piti oikeasti paikkansa. Lähelle. Niin. Perässä ajamallahan niitä mitattiin, että joku tuli autolla perässä. Juu, ja vähän optimistisesti vielä. Mitä helvettiä? Mä ajattelinkin, että sä et tiedä sitä. Mitä tapahtuu? Selitäpä tämä, mistä johtuu? Pyöreänpiirtäjarru. Elikkäs liikeenergiaa ei saada purettua siitä, koska se menee levin läpi pyörteenä, kun se liikkuu siinä. Joo. Eli tässä on joku kenttä näin. Se on. Toinen on eteläpohjoinen, eteläpohjoinen, eteläpohjoinen. Mutta vaikka se olisi yksi magneetti, se on sama juttu. Niin just. En mä taju mitään. No kato, tässä on tietty eri pinta-alaakin, kun tää on ohuemmin. Mutta toi on alumiini ei ole magneettista. No niin. Silti se jarruttaa. Miksi? No, pyörävirta. niin. Joo. Ja kun se ei pääse purkautumaan sähköksi, valoksi, niin se purkautuu ääneksi ja lämmöksi ja siinä ne oikeastaan on. Niin sitten se niin jarruttaa sitä. Tulee oikosulku tuohon levyyn, kun se liikkuu. Mystistä. Joo. Mäkään en tiedä. Mihin tätä Jarru. Niin, esimerkiksi just tehodynamometreissä on tämän tyyppistä mekaniikkaa. Joo, vaan sähköllä tuo magneettisuus. Joo. Okei. No niin. Toi on semmonen hauska tikka, niin tääkin on, kato näitä keräiltyjä alumiineja. Joo. Silloin kun ajaa tuota päin, niin sehän vääntää sen näin, niin se tutkiutuu. Niin se menee aika pitkälle tonne. Mikä tää siis on? Tää on... No ei vaan, niin, miten sen... Tehopenkki Niin. periaatteessa joo, tai on. Niin. Tehon mittauslaite. Niin ja enemmän ehkä jos niinku tehon ja säädön vertailuun. Joo. Nerokasta. Ja toi on semmonen massavauhtipyörä, tasauspyörä. Joo. En kerro mistä. Joo. Kyllä. Mutta mittaus, Niin se on niinku variattu tyyppinen vähän. mittaus otetaan tolta kohtaa aina, niin se on niinku vakio. Joo. Kyllä. Romuista kasattu. Joo. Kyllä vaan. Kyllä, saa kai täältä jonkun valon päällä. Ai saatana. Niin on vähän kirkas kyllä. No kyllä mä näen. Siinä oli kyllä kaveri, joka tiesi vähän enemmänkin noista moottoreista. Joo, ja tuommoista omin käsi opittua pellepelottomuutta, niin se on aina ihaltavaa. Tehdään niistä mitä sattuu löytyy. Niin välillä ostetaan uuttakin, mutta aika harvoin tarvii. Kun on niin paljon takaraivostietoja, niin paljon muitten romuja haalittu talteen, niin niistä pystyy kyllä rakentamaan monen näköistä. Mä vähän itsekin tietysti sitä on tehnyt ja
Ja olen vähän saman filosofian kannattaja, mutta sitten kun se viedään tolleen niinku todella pitkälle, niin se on jotenkin tosi siistiä. Joo. Nyt jäi hyvä fiilis, kun saadaan nyt varmaan sieltä koneen valmiina takaisin. Ei se nyt paljon kesken ollutkaan, mutta se, että nyt Petri hieroo sen kondikseen, niin yhdessä vähän sitten semmoista loppuhienosäätöä siihen tekee, niin oli kyllä hienoja ratkaisuja ja testipenkkejä ja toteutuksia siellä. Mitä kaikkea. Ja erikoistyökaluja. Joo. Tää kun menee näihin paikkoihin, missä on niinku, ei oikeastaan väliä minkä ikäistä porukkaa, mutta aina sen niinku tietyn sellaisen niinku aitouden ja samanhenkisyyden niinku aistii aina heti, että nyt ollaan niinku veljiä vähän silleen tietyllä tavalla. Niin tänään tuli sama fiilis taas tässäkin porukassa. Me oltiin tosi äkkiä niinku samalla aaltopituudella ja yli 12. Kyllä tässä on taas pitkä työpäivä. Oh. Mä oon herännyt tänään joskus tyyli 8. Sä oot herännyt tänään ennen mua. Joo. Meillä on 100 kilsaa turboa. Vittu mä säikähdin, kato, kun tuo on joku valovilkku, mutta siellä taisi olla jollain vähän paremmat LED-patteristot keulalla. Kato sitten. Tuo, kato kuinka kirkkaat valot. Kato, se joku hakuvalo. Mitä helvettiä? Niin oli, en mä ehtinyt varmaan kameralla kuvaa. Tai toi Antaas toi pois niin. Mihin se hävisi tonne mettään? Joku tie siellä menee, mutta mitä ne oikein... Joku hakuvalo niillä oli. Niin tonne pellolla ampuvat. Tuu. Oli alienei. Meinaatko ne oli alienei? Otti. Kyllä mä ja Seppo ollaan monesti menty iltaisin pellolle ja kun siellä niinku kuuluu semmoista surinaa, niin ne tekee peltokuvioita. Onko ne koskaan sädettänyt sua ulkoavaruuteen? Tai otti mut sinne ja sanoi, että mä oon toi maaplaneetan kovin flatulisti ja taitavin piertaiteilija. Sä oot isoperseesi maalainen, mitä mä oon koskaan nostettu alukseen. Niin. Antoi sen rintapinssin, missä se kultainen peppu. UFO was here. Joo. Ei mitään, ei. No, tää oli tähän järkevä lopetus tähän videoon taas. Tää oli ihan hauska päivä, mutta me ei voida nyt muuta kuin toivottaa kuin hyvää elämää kaikille. No, hyvää elämää.